jos ajattelee messukeskusta. Tapahtumia riittää. Herkullinen. Elämys. Paras. Kohtaamispaikka. Kohtaamisia. Ihanat työkaverit. Koti. Työpaikka. Paras työpaikka. Monipuolinen. Aina tapahtuu jotain jännää. Mikä tulee ekana mieleen messukeskuksesta? Mahtavia messuja tietysti. Hieno vesi. Kansainvälinen. Elämä. Luova. Ammattimainen. Tosi inspiroiva. Sata. Yeah, this is Michael Monroe. I came, I saw and I rocked viciously.